Niin, että tänään tehdään semmonen video, missä mä näytän, miten skämmätään mut. Ne on mun kavereita, joten tää on vaan semmonen testivideo, että näytän, miten oikein skämmätä. Nykyään on vaan tapa, jolla skämmää. Rokkame. No niin. Ekoksi alkaa silleen, että me vaikka Äläkä sit roppaan puhu tästä parrotit ja kypäräni. Miksi? Kerro edes miksi. Jonttu ei vielä pitänyt, kun meidän piti saada. Eihän. Niin kato, nykytyypit vaan hän skämmää silleen, että se tyyppi vaikka droppaa britsen ja sitten tyypit vaan droppaa tuonne kamaan, sitten se kirjoitat kauttamerkki kikaa ja sitten kaikki ne kikkaa sieltä sieltä kaikki hei. kamat. Niin. Tässä oli siis se tapa. Hei, Jontun ja Nuumin katsojat. Ja sitten se hakee meidän kamat. Hei, pullaa nyt. Pullaa, haluatko sä pullaa? Ei kun siis pullaa meidän. Niin, mut niin. Mulla on vaan tää kypärä. Nyt ei näe. Koska on kaikki. Paitsi et mulla on vielä niin. Jotkuthan skämmii silleen, että siellä on joku kaveri, joka jopa vaikka 18 vielä ja silleen. Niin ja sit. Niin, siinä oli se tapa. Joo. Siinä on. Moi. Kato Teo minun. Mä se hintakaiva mies. Niin on mustat silmät. Mä käyn tuomassa tuolta ton VL:n. Joo. Bänniä katoi. Enhän. Ei saa bänniä. Niin on Tehon kaveri. Niin, se on Kaveri. Se on Tehon kaveri. Toveri. Haskaa se nyt, Jonttu. Okei. Mutta ootas ennen sitä. Bänni minut. Niin bänninkin. Miksi? Siksi. Miksi ihme? Sä hoputit. No. Mikä uusiksi? Ok. Mutta tuonne siis se oli nyt tämmönen opetusvideo, että älkää koskaan lannitko skämmää. Älkää koskaan dropatko, jos sanotaan, että pudot. Älkää koskaan. Tehkö niin? Paitsi jos tiedätte, että se on, että tunnette sen ja tiedätte, niin että se ei koskaan skämmisi. Niin. Mutta älkää silti. Niin vaikka se olisi minä. Ja vaikka se olisi Pippuri tuli joskus leikkimään. Voit dropata vain, jos on kaveri. Ja jos teillä on riitoja, älä silloin dropaa. Käykö jompikumpi laittaa soven kiinni? Toi kaikki kuuluu. Pippurin kehräys kuuluu videolle. Miten pippuri? Moi pippurikissa.